Jos ajatellaan Gustafssonia, niin hänellä on ollut todellinen intressi lavastaa tekopaikkaa, koska hän on teon tehnyt, niin hän on ymmärtänyt jäävänsä teoista kiinni, mikäli lähtee tekopaikalta karkuun. Tiedossa, että hän oli tämän seurueen mukana Budomilla. Gustafsson oli silloin tekohetkellä 18-vuotias nuori. Kyllä siinä iässä, jos tämmöisen teon on tehnyt, niin on varmasti hädissään, kun ymmärtää tekojensa vakavuuden ja kauheuden. Ja oikeastaan ainoa ratkaisu tämmöisessä tilanteessa tähän selviytymiseen hänen mielessään varmasti ollut, että hänen pitää näytellä heistä ja lavastaa teko näyttämään ryöstömurhaa hullun seksuaalimurhaajan teoksi. Vastaavaa intressiä ei olisi varmasti ollut kenelläkään ulkopuolisella surmaajalla. Mitään lavastustoimia ei olisi tarvittu. Ja tässä on lavastustoimia. Tärkeä osa näistä lavastustoimista on ollut rikoksentekovälineiden ja teossa verentyneiden esineiden hävittämisellä. Tutkimuksen mukaan Anja Mäen veriroiskejälkiä on teltan ykkössivun ulkopinnalla, mutta löydettäessä vainajat teltan päältä on valokuvan mukaan kyseinen ykkössivu teltasta ollut maata vasten ja mäki on maannut teltan sisäpuolella. Eli Gustafssonin on täytynyt kääntää kyseinen sisämenoaukko maata vasten, jotta näyttäisi siltä, että mäkikin on ollut teltan sisällä silloin, kun hänet on surmattu. Tämän jälkeen Mäen pää on vielä peitetty huovalla. Sitä voi kysyä, että miksi. Gustafsson on täytynyt tehdä tämä lavastus siinä vaiheessa, kun hän kuuli Salosen ja Haapalaisen lähestyvän. Nämä havaitsivat vain teltan, joka oli kasassa. Ja se on aika ymmärrettävää, että jos kuulee joku lähestyvän, niin pitää jollain lailla peittää se, ettei näy verisiä päitä. Edelleen verijälkitutkimusten perusteella on näytetty, että Björklund on siirretty teltan sisältä vetämällä vatsallaan ulos teltasta Mäen viereen. Tämä on tehty vasta siinä vaiheessa, kun Mäen päässä olleesta haavasta tulleet veriroiskeet teltan ykkös- ja kakkossivulla, kuten ollaan kerrottu aikaisemmin, ovat jo kuivuneet, koska näissä verijäljissä ei ole havaittu mitään tämmöistä liikkeestä johtuvia muutoksia. Se kävi ilmi näiden. Tämä lavastustoimi on tehty ennen kello 6, koska Salonen ja Haapalainen eivät paikalle tultuaan ole nähneet teltan päällä kuin yhden henkilön, jolla on ollut tummat housut jalassaan. Salosen havainto, ja sitä vahvistaa myöskin Haapalaisen esitutkintakertomus, sen sisältö. Kun Salonen on häneltä erikseen kysyttäessä ollut vielä varma siitä, että teltan päällä oli yksi henkilö ja että hän olisi varmasti nähnyt, jos siellä olisi ollut alaston nainen. Poliisin ja paikalle tulleiden todistajan kertoman mukaan paikalla oli 4 nuorta kasassa teltan päällä, jolloin päällimmäisenä ollut hengissä oleva Gustafsson, osittain hänen allaan alaruumis paljaaksi niin sanottu Björklund ja näiden alla vielä Mäki ja osittain Boisman. Tästä ei voida vetää kun se johtopäätös, että Salosen ja Haapalaisen poistuttua paikalta on Gustafsson jatkanut lavastusta. Sen jälkeen hän on riisunut Björklundin ja asettunut itse tämän kasan päällimmäiseksi odottamaan sitä, että paikalle tulijat kiinnittäisivät huomiota häneen. Sen takia hän lievästi äänehteli, ikään kuin ainoana elonjääneenä. Hän halusi huomioon itselleen. Se oli lavastustoimia. Otan huomioon sen, että Salonen ja Haapalainen ovat kertoneet nähneensä yhden henkilön teltan päällä siten, että henkilön jalat ovat olleet polulle päin. Ei kyseessä ole voinut olla Boismanin jalat, mitä on paljon spekuloitu, koska hänen jalkansa ovat olleet polulta pois järvelle päin, eikä häntä ole veritutkimusten perusteella siirretty lainkaan tämän kuoleman jälkeen. Ja lisäksi Boisman on ollut suurimmalta osalta teltan peitossa
eikä senkään vuoksi niin helposti todistajien havaittavissa. Tästä on vedettävä se johtopäätös, että kyseessä on täytynyt olla Björklundin jalat siinä vaiheessa, kun Gustafsson on ehtinyt vasta vetämään hänet ulos teltasta, mutta ei ole vielä ehtinyt isumaan. Mikä kuuli, kun lentokonvaria lähestyy paikkaan. Se on aivan varma. Aikaisemmin tekoaikaa käsiteltäessä todettiin, niin Gustafsson on itsepintaisesti halunnut tuoda julki, että Björklundilla oli retkellä vaaleat housut, jotta asian oikea laita ei paljastuisi. Ja koska nyt kyseessä ovat olleet Björklundin jalat, ei vielä tässä vaiheessa ollut teltan päällä, vaan Gustafsson on ollut juuri se Salosen ja Haapalaisen näkemä henkilö, joka sillä samalla hetkellä oli poistumassa rantaan päin. Siellä teltan päällimmäisenä. Telttaan kohdistuneissa viiltojälkien tutkimuksissa on todettu teltan 4. sivulla siinä kohdassa, jossa verijälkitutkimusten mukaan on Boismanin hengitysverta ja jossa Boisman makasi telttakankaan alla 9 pientä teräaseella tehtyä pistonjälkeä, niin kuin aikaisemmin kerrottiin, jotka eivät sijaintinsa ja lukumääränsä perusteella ole lainkaan yhteensopivia Boismanilla todettujen 5 teräaseen tehdyn haavan kanssa. Tästä se johtopäätös, että kyseessä on Gustafssonin lavastustarkoituksessa tekemät pistonjäljet, johon hän on pistellyt juuri Boismanin hengitysverran kohtaan, jotta näyttäisi siltä, että joku ulkopuolinen on niin teltan ulkopuolelta käsin surmannut Boismanin teräaseella. Tämä on ymmärrettävää, koska ulkopuolinen tekijä olisi varmasti sulkenut teltan sisällä olevat uhrit ikään kuin pussiin, lyönyt silmittömästi telttakankaan läpi siellä olleita. Ja jos ajatellaan semmoista, se olisi ollut hyvin helppo tapa toteuttaa tämä. Silloin näitä iskuja olisi ollut uhreissa ympärämpär partoloa summittaisesti, eikä niin kuin nyt on todettavissa pelkästään täsmäiskuja. Jossain vaiheessa ennen tätä niin Gustafsson on hävittänyt tekovälineet heittämällä ne luultavimmin mutapohjaiseen järveen. Muun kateisiin jääneen omaisuuden on hävittänyt, jotta teko näyttäisi ryöstökorvalta. Kengäthän on piilottanut noin mielenkiintoinen yksityiskohta on se, että esimerkiksi omaa nahkatakkiaan hän ei kuitenkaan ollut halunnut hävittää, koska sille oli vielä käyttöä. Se löytyi. Erikoinen yksityiskohta, johon liittyy jonkinlainen lavastustarkoitus, on se, että telttaan kohdistettujen teräasejälkien tutkimuksessa on todettu myöskin näiden sivunarujen ne on katkaistu teräaseella. Näiden katkomisella ei ole minkäänlaista merkitystä itse teltan kaatumiselle. Ja mittavat lavastustoimet osoittavat sen, että kyseessä ei voi olla kukaan ulkopuolinen henkilö. Vaatinut niin paljon aikaa, niin paljon mielikuvitusta, sitä paitsi se olisi ulkopuoliselle täysin turhaa. Vaan tekijä on ollut Gustafsson.